Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin ja oikein hyvää sunnuntaita myöskin voisin tässä heti teille toivottaa. Tänään ei käydä mitään futisuutisia läpi, vaan tänään me oikeastaan aloitettaisiin tämmönen uuden tyyppinen sarja, josta siis tykkäätte tästä konseptista, niin mä tuun tekemään uuden sarjan mun kanavalle. Tää sarja koskisi futista, totta kai. Ja tää, tai paremmin sanottuna jalkapalloa, ettei käytä tommoista futistermiä. Tää koskisi kaikkia jalkapalloilijoita, ja mä tulisin käymään aina yhdessä jaksossa yhden jonkun mielenkiintoisen jalkapalloilijan elämää läpi, ja vähän sitä, mikä tekee siitä semmoisen mielenkiintoisen ja niin hyvän ja niin erikoisen spesiaali jalkapalloilijan, että mä kävisin vaikka... No, otetaan nyt esimerkiksi vaikka Lionel Messin. Mä kävisin, että mitä kaikkia käänteitä sen uran aikana on saattanut olla, vaikka se, että se on ollut aikoinaan todella, on edelleen todella lyhyt, mutta aikoinaan liian lyhyt pelatakseen jalkapalloa. Messillä on siis sanottu, että sä oot liian lyhyt ja susta ei voi ikinä tulla ammattilaista, mutta missä nyt ollaan? Et voitais käydä tommosia mielenkiintoisia tarinoita jalkapalloilijoista, jos te vaan haluatte. Ja tämän päivän episodi aloitettais Adama Traorella, eli Wolverhamptonin vasen laita hyökkäjä kautta. No, välillä pelotaan myös tämmöisenä laita pakkityylisenä pelaajana, tämmöisenä niinku nousevana laitana, voisko näin sanoa. Tänään käydään Adama Traoren elämää läpi ja sitä kaikkea, että mikä tekee tästä espanjalaista näin mahtavan pelaaja ja mikä tekee sitten näin spesiaalin. Mä toivon, että pistäisitte ton kommenttiboksiin nyt ehdotuksia, että kenestä te haluaisitte, että mä tekisin lisää tällaisia, jos te siis haluatte, että mä jatkan tätä sarjaa. Ei ole tarkoitus pölöttää tässä alusta turhaa, vaan mä halusin vaan esittää tämän idean tähän alkuun. Sen takia tässä nyt kesti vähän aiempaa kauemmin tässä alkuhöpinässä, mutta pidemmittä puhetta. Mennään päivän, tai oikeastaan tämän sarjan ensimmäiseen pelaajaan, ja tosiaan kyseessä on Wolverhamptonin Adama Traore. Syntynyt vuonna 96, eli vuoden mun veljeni Snipuksia aka Nuuttia vanhempi, se on siis syntynyt 97, Adama Traore 96 ja 23-vuotias. Traore siis pelaa oikealla laidalla, se voi pelata laita hyökkääjää, laita puolustajaa, oikeastaan mitä vaan tuolta oikealta skaalalta. Ja edustaa Wolverhamptonia, Englannin valioliigassa pelaavaa joukkuetta, joka on tällä hetkellä, nyt kun mä kuvaan ainakin seitsemäntenä, voi olla, että jotain muutoksia on tapahtunut tuossa sarjataulukossa sen aikana, kun tämä video tulee. Siihen mä en ota kantaa. Adama Traore on tälleen nopeasti kuvailtuna räjähtävä pelaaja, eli voidaan luonnehtia yhtenä maailman nopeimmista jalkapalloilijoista. Ja tää ei ole mikään tämmönen, että jos mä nyt sanon, että Adama Traore on maailman nopein jalkapalloilija, niin jos joku nyt sit sanoo, että itse asiassa joku pelaaja on juossut jossain pelissä nopeampaa, voi olla. Mä en sitä kiistä. Mutta Adama Traore on tolleen niinku jatkuvalla syötöllä tekee nopeimpia spurtteja, juoksee todella paljon ja niinku on luonnehdittu valioliigan nopeimmaksi, ja voi olla, että jossain alasarjatason joukkueella saattaa olla vielä nopeampi, totta kai, mutta tälleen huipputasolla Adama Traore on luonnehdittu maailman nopeimmaksi jalkapalloilijaksi tällä hetkellä. Totta kai se huomioon. Ja on räjähtävän nopea, aivan älyttömän voimakas, ja tästä voimasta päästään yhteen aikamoiseen lööppiin, että aikoinaan Adama Traorelta kysyttiin ja miettii, että paljon se oikein nostaa penkistä ja paljon se painoja oikein nostelee ja tälle. Ja vastaus on kyllä aika yllättävä mun mielestä. Adama Traoren omin sanoin hän ei käytä ollenkaan painoja. Se ei nosta mitään painoja tai mitään tällaista. Ei tavallaan käy kuntosaleilla ja tällä. Ja tää on niinku, monilla varmaan tulee aikana mitään. Tää äijä on ihan kauhean lihaskimppu. Mutta hän käyttää ensinnäkin omaa kehon painoa, mikä on sanottu ensinnäkin, että se on tietyllä tavalla yksi hyödyllisimmistä keinoista, että niinku tekee omalla kehon painolla kaikkea. Ja Adama Traore on itse sanonut, että tää tavallaan lihaksikkuus on geneettistä, eli se on periytynyt sen isältä, isoisältä, vanhemmilta ylipäätänsä, sukupolvelta sukupolvelle, että sitä massaa vaan tulee.
iän myötä. Sitä, että urheilee ja syö, niin sitä kautta Adama Traorelle on vaan tullut massaa, eikä ole varsinaisesti viihtynyt kuntosalilla. Tää on tosi jännä, koska toi näyttää siltä, että se kävisi niinku 24-7 salilla oikeesti. No, tossa oli tommoset perustiedot Adama Traoresta. Nyt voitais käydä vähän sen uran vaiheita läpi, että miten tästä pelaajasta on tullut juurikin se, mikä hän tällä hetkellä on. Eli Adama Traore syntynyt Espanjassa, Barcelonassa. Kyllä vaan, on myös pelannut FC Barça, siihen minä ihan kohta. Tämä on myös tosi mielenkiintoinen käänne tavallaan tämän urassa. Ja espanjalainen, kyllä hänen vanhempansa, isä ja äiti on Malista. Mali on valtio Länsi-Afrikassa. Ja miksi mä sanon tämän tiedon? Tämä on aika merkittävä itse asiassa Traoren kannalta, koska on monia spekulaatioita. Traore ei itsekään vielä tiedä, että kumpa hän tulee niin kuin ammattitasolla edustamaan, Espanjaa vai Malia. Siihen pureudutaan vähän myöhemmin tässä videossa, niin kuin maajoukkuetasolla. Traore liittyi FC Barcelonaan vuosimallia 2004, eli junioriakatemiaan, ja on siellä sitten monet vuodet viihtynyt. No, sitten 2013 otettiin mukaan Barcelona B:n rinkiin ja oli siellä myös vuoteen 2015 saakka. 63 pelissä 8 maalia. Tona aikana pääsi myös edustamaan FC Barcelonan edustusjoukkuetta. Tuli marraskuussa 2013 La Liga-debyytissään Neymarin tilalle ja teki näin siis La Liga-debyyttiinsä. Sai muutaman pelin pelattua Barça-edustusjoukkueessa. Olisiko se jossain harjoituspelissä tai jossain kapottelussa yhden maalinkin tehnyt? Mä en jotenkin muista, että se olisi tehnyt jotenkin aika semmoinen, se olisi vähän harhautellut ja juossut parin puolesta ja ohi ja tehnyt maalin. Mä oon aika varma tästä. Ja no sitten jotain ilmeisesti jonkinnäköistä riitaa sitten 2015 Barsankaa tuli. Ja Traore on itse sanonut, että hän ei tuo itse julkisuuteen tätä, mitä Barsan välillä tapahtui, mutta jos Real Madrid jossain vaiheessa kutsuu, hän voisi olla valmis sinne menemään, mikä tarkoittaa vähän sitä, että Barcelona on tossa Jupakan keskellä 2015 kesällä tehnyt jotain sellaista, mikä on saanut Adama Traoren vihat Barsaa kohtaan, ja se haluaisi ehkä kostaa se liittymällä Real Madridiin. Tällä ei Barsa-fanin kannalta kuulostaa huonolta, koska musta olisi siisti, jos Adama Traore olisi Barsassa. Se on tällä hetkellä aika niin kuin tavallaan kuuma pelaaja, en siis tarkoita tätä mitenkään väärässä mielessä, vaan tarkoitan tätä siinä mielessä, että se on niinku todella, siitä lehdet kirjoittaa, se on ollut tällä kaudella tosi kovassa iskussa ja kerta kaikkiaan ollut todella hyvä. Että se olisi totta kai Barsalle, ehkä Barsa tyyppinen pelaa tällä hetkellä, mutta varmasti jossain mielessä olisi hyödyksi. No, siirtyi tosiaan kesällä 2015 FC Barcelonasta Valioliigaan, nimittäin Aston Villan riveihin. Ja Aston Villassa pelasi sitten ton 2015-16 kauden. Hommat ei mennyt ihan niin nappiin kuin hommat vois mennä, nimittäin Aston Villa putos ton kauden jälkeen. Ja Adama Traore päätti, että hän niin kuin edelleen haluaa pysyä Valioliigassa ja siirtyi sitten kesällä 2016 Middlesbroughiin. Middlesbroughissakaan homma ei mennyt ihan putkeen alusta saakka, koska kaudella 2016-17 myös Middlesbrough putosi Valioliigasta Championshipiin, eli kaksi putoamista putkeen niin kuin Adama Traoren uralla. No, tällä kertaa Traore ajatteli, että hän koittaa yhden kauden Championshipissa ja homma toimi. Kausi 2017-18 oli tavallaan Traoren läpimurtokausi. Valittiin Middlesbroughin vuoden nuoreksi pelaajaksi, vuoden fanien pelaajaksi, vuoden pelaajaksi Middlesbroughissa ja vaikka mitä, että sai paljon kehuja ja tälleen. Ja siitä sitten Wolverhampton innostui ja osti tuon Adama Traoren noin 20 miljoonalla eurolla vähän päälle. Jos muuttaa euroiksi, oli 18 miljoonaa puntaa, niin euroissa vähän yli 20 miljoonaa. Eli Wolvesi meni 2018 ja sitten tosiaan 8. elokuuta tämä sopimus tehtiin ja ensimmäinen syyskuuta 2018 teki ensimmäisen maalinsa Wolvesin riveissä West Hamia vastaan. Kyllä vaan. Ja viime kausi meni ihan ok, mutta tai siis meni hyvin, mutta tämä kausi,
Tää on ollut se Adama Traoren kausi. Tää on tehnyt siitä tavallaan lehtipalstojen ykköspelaajan tällä hetkellä nimittäin. On ollut mahtavaa ja moni varmaan muistaa 6. lokakuuta 2019, eli tämän kauden aika alussa, teki 2 maalia Manchester Cityä vastaan vieraissa, vierasottelussa, ja tää oli kyllä mahtava peli. Loistavat maalit, ja tossa nähtiin oikein kunnolla Traoren nopeutta. Ja plussana tohon kaikkeen vielä 27. joulukuuta, eli just vajaa kuukausi sitten, teki maalin plus syötön Cityä vastaan tällä kertaa kotikentällä. City johti 2-0, Traore kavensi ja syötti Jimenezin tasoitusmaaliin, ja sitten vielä Wolves pisti 3-2 ja voitti. Ja Wolves on muutenkin Traoren kanssa jotenkin semmoinen tosi mielenkiintoinen seura, jotenkin semmoinen innostava, innovatiivinen, jotenkin siisti seura. Mun mielestä Wolves pelaa mielenkiintoista jalkapalloa. Niiden pelien katsominen ei ole ikinä tylsää. Tää on tosi tärkeetä jalkapallossa. Ja nyt voidaan vähän Traoren tätä maajoukkuesoppaa katsoa, koska Traore on siis pelannut U16-17, mitä 18-21. Kaikkien noiden joukkueiden kanssa Espanjan maajoukkuessa. On myös valittu Espanjan A-maajoukkueeseen 2 kertaa. Oliko se nyt sit EM-karsintaotteluihin Romaniaa ja Perua? Mä en ole ihan varma vastaan. Ja ei päässyt, koska oli loukkaantuneena juuri sillä hetkellä. Tää on sääli, koska se on ollut siistiin nähdä Traore Espanjan paidas niin kuin A-maajoukkueessa, mutta sitä ei ole vielä tapahtunut. Ja Traorelta on moneen kertaan kysytty, että kumman se valitsee, Espanjan vai Malin? Ja jos se valitsisi Malin, se saisi takuvarmasti peliaikaa. Jos Espanjan, sen pitää kilpailla siitä peleästä aika paljon. Ja hän on vuorotellut näiden vastausten kanssa. Et nyt 2019 lokakuussa mun mielestä sanoi, että hän valitsee Malin, mutta sitten tuli kutsu A-maajoukkueeseen, niin taisi mieli vähän muuttua. Ja nyt 2020 on sanonut, että hän ei ihan tarkkaan vielä tiedä, kumman hän tulee valitsemaan. Aika näyttää. Mitä te veikkaatte? Tuleeko Traore näkemään tai näkymään Malin vai Espanjan paidassa? Mä uskon, että toi Traore valitsee lopulta Espanjan ja kilpailee siitä ykköspaikastaan. Ja ehkä noilla otteilla myöskin sen saavuttaa. Musta olisi siistiä nähdä Traore jossain vaiheessa takaisin Barcelonassa, Barsan kasvatti. Mutta mä ymmärrän Traorea, jos se haluaa mennä Realiin, haluaa vähän niin kuin näpäyttää Barsaa ja tälleen. Voi olla, että me nähdään Traore kauden 2 päästä jossain ihan niin kuin suurseurassa. Mitä te veikkaatte ja mitä mieltä olitte tästä tämän sarjan ensimmäisestä jaksosta? Pidittekö tämmöisestä pienestä avaamisesta tavallaan, että haluatteko, että mä käyn taas otan jonkun mielenkiintoisen pelaajan, avaan sen uraa vähän läpi ja kerron, että mikä toi mies on miehiään. Nyt oli outo lause, mutta tää voi olla vähän sekava aika video. Mutta mä kehittelen tätä ideaa enemmän. Muistakaa pistää kommentteihin, että mitä pelaajaa haluatte, että mä kävisin läpi. Se olisi mun puolesta tää video aika lailla paketissa. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Koska nyt se on mun puolesta. Moi!